ihan yksinään tässä projektissa mukana. Mikä on oma nimi oikein? Täällä on joku kahvikadulla, joku nää tekee jotain tilataidetta. Ai mitä? Tilataidetta tekee, just jonkinnäköinen tilataide. Joo, tää on vähän se. Mihin päin johdutu? Moi moi. Moi moi. Mitä te teet? Onks toi siis toi mikään ministeri? Ei. Otetteko te kaikista ministeriöistä? Niin monista kuin ehitä. Yhdessä illassa vai? Ei sitten. Häh? Ei se. Ennen kuin teet häädetään veke vai? Mitä te teitte? Ja siis sit otettiin semmonen muotti. Muotti? Joo. Okei. Okay. Nyt te putsat. Ja nyt me putsataan ja sit se on niin kuin ei mitään. Okei, okay, se on. Joo. Okei. Okay. Ja vartija myöskin äsken kävi hänelle kanssa kerrottiin. Okei, okay, joo. Hei, mitäs te olette tekemässä?
ei varmaan. Meille ei pitää mitään ilmoitusta. Ilmoitusta tai valtion omaisuutta. Valtion omaisuutta. Se tarvitaan sitten. Kyllä siis sitä saa, mutta... Se on vaan sitä joutua. Tällainen piiri, että... Joo. Joo, ei siitä on tullut vaan monta ilmoitusta. Kumminkin kansalaiset soittaa ja näin.